Laitetaan se liian täyteen, niin on mukavampi laittaa korkki kiinni. Joo, se piirsit sinne. Nää on ennen. Joo. Ettei laihduttamalla kusi lähde pois päästä. Kuka kutsuu komeutta? Terve! Terve. Tuli pieni syylärin vaihdon lisäksi tulikin kansipahvin vaihto. Ja tässä syitä, että on jäänyt kiikalat välistä ja jäi vesivehmaat välistä. Vesivehma oli aika liki, mutta sitten kuitenkin aika kaukana. Niin, syylärihän me odoteltiin ensin useita viikkoja ja Suomen Posti. Kiitokset Suomen Posti. Kiitos. Iso peukku, iso peukku. Se oli hienosti toimitettu. Niin tuli kamat. Eikä sitten kun saatiin syyläri paikalle, niin sitten päästiin vasta toteamaan, että kansipahveissa on ongelma, että vesitilossa on painetta. Niin ei tullut sitä aikaisemmin tartuttua näihin kansiin. Niin verrattiin eka syyläriin ja sen jälkeen sitten alettiin tähän kansipahvijuttuun. Niin kuin syylärillä sai paketin kasaan ja sitten testiajoon ja sitten selvisi, että kaikki onkin Yes. Joo ja sitten joo. Vedenpaine mätsäs ahtopaineen kanssa käsikädessä. Mutta nyt on sentään uusi syyläri, mikä toimii toivottavasti. Sitten siellä on uutta flektiä, mikä on syylärin kokoinen. Mistä toi oli? Pemarista jostain? Tuo oli jostain Pemarista joo. Ja siinä on nyt se PVM-ohjaus, niin se pyörii niin kuin moottorilämmön mukaan vaihtaa nopeutta. Toimi hyvin ainakin tuossa testatessa. Joo. Joo, ja nyt on, jos se väärin muista, niin 26.8. Ja tämän viikon perjantaihin mennessä täytyy saada tämä kasaan. Sitten seuraavalla viikolla olisi tarkoitus motoparkki. Joo. Ja tää on vähän niin kuin motoparkki-preppausta ja sinne lähdetään ennätysjahtiin ja toivottavasti siellä sitten onnistutaan, koska sinne nyt lahdataan sitten kaikki ja vähän päälle. Sami lähtee meidän mukaan sinne ja Joo, ainakin 3 eukkoa ja lähdetään jahtaa enkkaa. Muuta kuin katsotaan paljon täältä irtoa. niin, ja toivottavasti sitten tuolla ei ole sama tahtopaineet kuin, no ei tässä ole sitä härveliä. Toisin kuin Street Weekillä, niin nyt on niin sanotut kilpaovet taas paikan päällä. Niin joo, tosiaan meillä on vähän kevyempi auto nyt kuin Ruotsissa. Niin. Ihan Malmössä kuitenkin oli se, oliko se 136 60 feet siinä parhaassa lähössä, niin nyt päästään muoviovilla koittoon, niin autosta puuttuu 100 kiloa painoa. Niin. Joo, ja sitten toivottavasti nyt olisi sitten vähän niin kuin, kun se kävi se Stefani siellä silloin säätelee ja kaikkea, niin nyt tiedetään monta juttua paremmaksi. Joo. Lennosta jo, niin, ja sitten on vähän muutakin. Niin. Kyllä mä luulen, siitä tulee aika hyvä. Aika hyvä. Tiistai 2. syyskuuta. Torstaina pitäisi lähteä motoparkkiin. Joo, vielä on aikaa. Kansipahvit on vaihdettu ja vedet vuotaa mistä vuotaa. Kiristellään loppujutut ja koitetaan sitten käyntiin. Saadaan testattua. Et kansipahvien vaihto tuotti tulosta ja aikaisemmin karkas ahtopaineet vesitilaan, niin jos ne pysyis nyt niinku
siellä missä pitää. Just näin. Laitetaan se liian täyteen, niin on mukavampi laittaa korkki kiinni. Mutta eikö se ole kivempi, kun siellä on liikaa, niin sit siellä on jotain, mitä voi hävitä? Oh. Eikö se kannata aina silloin? Kun mun mielestä kannattaisi kaikki paisarit ja kaikki pitää täynnä, jos se vuotaa jostain. Niin, no toi jos tulee jano, niin voi juoda. Niin, no sekin joo, kun ei saa watervetteriä eikä mitään käyttää. Loppu älykkyys osamaan. Mä arvasin, mulla loppu mennä äsken kanssa. Joutu vähän kovempaa vaan painaa alas. Se aika kova se jousi. Joo. Koitetaan käyntiin. TPS error. Lähteekö Jukka paremmin käyntiin? Ja kaikki muukin, jos laittaa tänne kaasuläppään tää. Onko se tää? Mä oon se Bluetooth kaasuläppä ja nyt sä teet sit johon. Ai niin sulla oli Bluetoothilla se? No niin se mulle myytiin. Perri. Joo, ei se välttämättä lähde ilman liititä. Oliko se maa tonne puolelle ja toi on tossakin? Tuliko se kiristetty? Onhan siellä suuttimet paikoillaan. 4. päivä pitäisi torstaina lähteä motoparkkiin. Jos tää toimii. Jos ei toimi, niin mennään motoparkkiin. Ai niin, eikö se lähde käyntiin, jos kylmäkone ja metanolilla? Ei näköjään. Saako se kiristettyä sen? Ei, se pyörii se klemmari vaan hyvää. Onko se paskana se on sitten? Ei oo sitä kiristetty ollenkaan. Vittu se kusee sieltä muuten ihan hullun. On se meillä ollut se kuitenkin irti. Mut ei ainakaan toistaiseksi näkynyt mitään muuta. No vitsi kun. Ei mahu päähän. Pakko tunkka. Onko sulla niin iso pää? Oh, vittu. Mä oon yrittänyt laihduttaa, mutta vittu kun lähtee kaikkialta muualta, paitsi päästä vittu. Mutta ei se riitä, jos ottaa sivuilta hiukset pois, ei se sovi niinku. Ei se ole, joku sano muutenkin, että ei laihduttamalla kusi lähde pois päästä. Sitten otetaan testiä. Alavesiletku sieltä vuosi. Se on nyt kirrattu ja kaikki muu. Niin otetaan se ulos tohon ja pikkasen testiä. Voin kertoa, että taisi vähän niin kuin ottaa vauhtia. Vittu Lähti heittelemään. Vittu kun ei ole oikein Oli tarkoitus katsoa vaan rullaa, mutta kun se ehti kääntyy vähän vinoon, niin on aika kapea toi tie. Se on joo. Mitä sä sinne nyt meinaat? Katsotaan missä oli painetta. Joo. Tämmösiä mä piirsin tämmösiä. Ottaa nyt. Joo, se piirsit sinne. Nää on ennen. Joo. Tässä on tämmönen vuori. Joo. Sitten tuolla on tommonen saarella vuori. Niin, joo. Eli tässä on alhaalla ahtopaine ja ylhäällä vedenpaine. Niin tässä näkyy. Tää oli siis tilanne, milloin todettiin, että kansipahvi on rikki. Ei oo enää. Ei oo enää. Ei muuta kuin sit lähtee rikkoon ne uudelleen. Jos nyt motoparkissa ei sitten vaan katteltais, vaan rikottais ne ennätyksetkin siellä sitten. Joo, ajetaan välillä eikä vaan kattella. Joo, se on ihan jees.
Tämmönen testipaikka on vaan helvetin vaarallinen. Mutta todettakoot, motoparkki meitä kutsuu. Motoparkki meitä tulee kutsumaan, auto tuntuisi toimivan. Joo. Kaikki toimii ja ei muuta kuin katusetuppiin ja kärryperään ja kohti motoparkkia. Ja matkailuauto kanssa. Matkailuauto kanssa. Ai et. Otetaan Grillit ja kaikki. Kyllä. Pienet pesut ja leikkaukset ja kuskille ja kuskille kanssa. Siellä on jollain rajoitinralli kanssa näköjään menossa taustalla. Ei se mitään, näillä mennään. Yes. Joo, motoparkkiin saavuttiin. Meillä on tämmönen auto. Oi. Onks meillä mikrofoni päällä? Vähän on jonoa. Saavuttiin. Joo. Ei kerennyt mitään muuta kuvaamaan. Muuta ajaa vaan. Joo. Mut täällä ollaan. Asuntoauto, kaikki. Helvetin monen jono. Sami on mukana. Melkein koko matka saatiin ajan valosas. Melkein joo. Nyt Joo. meni vähän myöhäiseksi vaan. Vähän meni myöhäiseksi jotenkin. Kello on 9. No mä luulen, että ollaan ajoissa, mutta tuo ensimmäinen matkailuauto hajosi jo saatana ensimmäiselle kilometrille. Piti se vaihtaa. Ja meni siinä kun käytiin syömässä ja kaupassa. Ja... Niin. Mut meillä on tommonen toi invavessa, kato. Paskanmarja. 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 Hei, jono liikkuu. Ja todella hyvin nukuttu yö. Oli kuin laivassa olisi nukkunut. Oli ihan hyvä. Vähän oli pieni myrsky, mutta kyllä se meni. Joo. Heilu ja vähän päävinossa. Ei pimeässä oikein nähty tuunailla enempää. Ei. Melkoinen sumu täällä. Mut nyt syödään vähän aamupalaa ja ruvetaan laittaa renkaita autoon ja sen sellaista. Olisi ilmoittautumista olisi ja Ai niin, ilmoittautuminenkin. katsotaan monelta se sitten aukeaa. Niin Ja sitten tulee mikäs se oli? Aino. kuvaaja tulee sitten. Oliko se Aino vai Aino, joo, tulee ysin pintaan, niin sitten aletaan tekee jumppaa. Street Kings luokkaa ja 8 mailin. Ja jos Testiryhmässä pitää vaan nostaa 8 mailin kohdalla itse. Kai siellä joku merkki on. Tuttu paikka. Viimeksi enkat. Tänään enkat. Ja sitten aamulla oli puhetta, että poltetaan päivän päätteeksi auto sitten. Jos ei tule enkat. Joo. No niin Jukka, parikko on katsottu ja nyt on perjantai motoparkissa. Lisenssiajoa. Lisenssiajo. Vehkeet rokkaa ja paperihommat on hoidettu ja nyt käydään ajaa tosta pieni läpiajo ja saadaan se kuntoon ja sitten aletaan ajaa kovaa. Joo, mennään näillä. Meillä on tosiaan varikko aika makeassa paikassa. Meillä on ihan tässä lähdön tuntumassa.
tuohon lisenssivedon? Oli aivan mieletön. Aivan. D päällä. D päällä osakaasulla. Oli hauska. Mutta onko siitä nyt mitään, mistä sä tiedät? No mä kävin toimistolta kysyä, se vaan sanoi, että sit se on ok, mutta se sanoi, että niitähän pitää monta vetää, mutta tää puhuu kyllä ihan muuta. Mutta täytyy kyllä kysyä tosta. Niin se käy nyt kysyä sitten, niin tietää, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Joo. Johonkin väliin. Aino tekee piuhaa, niin mä teen piuhaa. Vähän pihviä. Sori, äänet oli ihan päin vittu, ei muuten oo kuulunut mitään. Nyt otettiin kerran uusiksi. Yhden kerran. Kysy vaan. Toka lisenssiveto. Oli pyrkyy vai? Joo, liukkaan radan testisoftalla mentiin ja 10 PSI tahtoo viivalle. Kyllä se rupesi hyvin työntää. Kyllä se on hurja pito tossa. Pitääkö katsoa paineet jo takarenkaan? Katsotaan paineet. Ei mene enää. Mutta yksi lisenssiveto enää ja sitten Joo. kaikki pyrkytään päälle ja 5 puolikas. Joo, äsken meni vaan 1-2 ja sitten nostin. Mennään nyt sitten seuraava, vaikka nakson pidemmälle. Joo, tehdään näin. Mennään näin. Meillä on vielä 2 sammutinta vielä tuolla ja sitten yksi on vielä auto sisällä. Ulkona täytyy olla semmonen, mikä on leimassa ja sammutin peitä. Eikö ne olisi ollut kummaskaan vaan? Ei, toinen on 22 ollut seuraava tarkastus ja toinen on 23 tehty. Onko? Juu, ja siis nyt vielä tää finaali on vielä millä mennään, että siitä vaan huomautetaan, mutta sen jälkeen se on sitten, että jos ei ne ole voimassa, niin sitten ei ajeta. Joo. Peitä. Taitaa lähteä maanantaina kyllä sitten noin tarkastukseen saman tien. Niin lähti, se on seissyt siellä kärryssä koko ajan. Joo. Vedes pitää olla sammutin pieneksi. Mut meillä on kyllä silleen... Jos on moottori. No saattaa kyllä... Aamupalat syöty. Freshinä lauantai, kisapäivä. No me ei kisalla ketään muut vastaan kuin itteemme vaan. Joo, Street Kings luokassa ajetaan, niin päästään ajaa. Ainakin pari testivetoa, oli vähän puheet, sais vetää ja sitten pudotuksia. Makea juttu. Katsotaan, nyt saatiin lisenssihommat kuntoon. Täytyy nyt varmistaa, että saadaanko sitten joku paperi vielä. Vähän epäselvä. Ja sen jälkeen sitten tohon vetelee ja lähdetään Malmön Prilkkotunnella liikkeelle, niin ainakin riittää vauhtia. Kunhan vaan vehkeet rokkaa. Joo, mut nyt sä lähdet tonne kuskikokoukseen. Tuo näyttäisi olevan jo. Lähde sinne niin tallustelemaan. Näin tehdään. Yes. Ohi. Jonon ohi. Aina saa kiilaa, jos on hyvä syy. Uskaltaa ja kehtaa mennä kylmälle radalle, niin otetaan ne heti alkuun tuosta alta pois. Muuten kaikki muut lisenssiaasit menevät aina oman ryhmänsä perään. Ajojärjestyshän on julkaistu tuonne seinille. Semmonen pitää nostaa. Mikolla täällä kamerat käy. Ai niin, ei ollut tässä yötä. Tullaan kohdalle ja nostat hatusta. Ensimmäisenä 5 minuuttia. No, ykköselle tuli 1. Sami on 8. Estonen, no nimi. Vesalainen. 4.
Mikä tulee? Nimi. Puumanainen. Ykkönen Uskali, kakkonen Helman, kolmas Koivula, nelonen Kitunen, vitonen Vesalainen, kutonen Puumalainen, 7 Vihinen, 8 Brander, 9 Westerpakka, 10 Högfors ja 11 Hovi. Pari testivetoja sen jälkeen. Yksi pointti vielä. Bitti halusi eli ajanotto kertoi siitä, että onko kaikki tietoisia, että meillä on autostartti? Tiedättekö mikä on autostartti? Mä selitän, jos ette tiedä. Joo, selitä. Se on mun mielestä erittäin tärkeää. Juu, eli se ehkäisee sitä viivalla kikkailua. Joo. Eli kun kuusessa palaa toisella pri, että stage ja toisella pri, ajanotto käynnistyy. Silloin tietokone hoitaa lähettämistä. Eli siinä kaveri jos kikkailee viivalla eikä tule stageen, niin kuusi tulee alas. Olette hävinnyt peli. Joo, tääkin oli ihan hyvä selvittely. Saako kaveri mennä suoraan kakkosvaloon? Ei. Kuusi Sportsman Kaavio. Tää on nyt se kysymys. No, tää on nyt myös... Näin ei saisi mennä oikeesti. No se riippuu ryhmästä, No mutta joo. miten teillä on se sovittu? Meettekö te vuorotellen? Mun mielestä se on aina Se on se oikea tapa, koska nyt jos kaveri tinttaa sisään siitä ja toiselle ei vittu edes paineet päällä, niin sä saat heti punaisen. Siis jos sä ajaa valmiseen stageen. On kyllä, mutta tässä täytyy myös miettiä sekin, että onko tämä ryhmän idea. Totta kai pitää olla niinku gentlemanneja, mutta jos vahingossa pumppaat yli, niin hylätäänkö me sitten oikeesti? Jos te menette vahingossa siihen kakkoslampulle, niin me joudutaan hylkää teille. Jos välästää, mutta ei jää palaan. Jos se jää palaan. No niin, se on sitten sovittu näin. Selvä. Ja siitä on video tallenne, niin nyt kukaan ei... No joo, se pystytään katsomaan. Ai en mä tallentanut. Ai vittu. Otetaan uusiksi kokonaan. Eikö se on ajan mukaan ratavalinta? Nopeampi valitsee radan pareista. Se on selvää, kun meillä on. Se on niin kuin sääntökirjaskin lukee, niin miksi näitä uudestaan tekee? Juuri näin. Teillä on vähän ollut semmoinen ryhmä, että mekään oikein tiedetä, mitä sääntöjä noudatetaan. No joo, mä ymmärrän, että tää on niinku sekavaa, mutta... Ei tiedetä mekään. Niin, mutta nythän Tässä on hyvä puoli, että pystyy katsoa aina jälkeenpäin valittaa, että vittu mitä paskaa. on, mutta sieltä puuttuu just tämmöiset leitsausyrit ja Vesivehmaalla oli se yksi tilanne, että siinä niin. Säännöt on välillä vähän ikäviä, mutta sitten näissä tilanteissa niin ne auttaa meitä sekä teitä. No Jukka, onko se tehnyt nyt jotain? Äsken meni eka veto ihan, tai harjoitusveto ihan päin helvettiin. Niin kerro meille nyt mitä sä teit. Joo, me katsottiin tossa, kaasuläppä on selällään, mut sitten toi automaattisesti Eku lisää aika paljon sinne polttoaine jostain syystä. Onko se siinä vedossa? Vai jäikö se vaan En rullaamaan? mä tiedä, siis on vaikea sanoa kabiinista. Kuoli vaan täysin, veto hävisi kokonaan. Pumppaamalla kaasuun se sitten heräsi parin sekunnin jälkeen uudelleen. Okei. Eli seuraavaan vetoon. Nyt laitetaan vähän sinne lisää polttoainetta yhteen kohti tuonne karttaan ja lähdetään kokeilemaan, niin jos se pysyisi siellä alueella. Joo, hyvä. Niin, aivan. Tai mummo. Syödään välillä. Suvun vanhin nainen tekee. Vai mitä Aino? Joo.
Kyllä maistuu tää ruokana. Maistuu ihan ruoalta. Kohta päästään ajaa. Seuraava testiveto. Ruoka syöty. Jännittääkö? Ei jännitä. Ehkä pieni huoli, että toimiiko tune. Äsken sammu kaasupohjassa käytännössä koko auton. Toivottavasti nyt on kohdallaan ja päästään vetämään täysiä loppuun asti. Eka kerta koko tänä viikonloppuna. Joo. Niin, samaa paskaa. Samaa paskaa. Hyvä burnis ja... Ihan sama juttu. On hyvä burnis ja kaikki jees, mutta taas ihan tasan samassa kohdassa. Onko ne 1420? Joo, siihen pystyt laittamaan niinku lisää vielä, mutta tietysti kannata, kun täytyy laittaa tulla siitä. Joo, se lähtee meinaa aika kivan näköisesti siitä. Varmaan hyviä ja niinku helposti. Joo, ja se pikkasena hakee. Joo, vähän hakee, mutta se on ihan normaali. Niin, selkeästi ilmeisesti auto se. Kiskarisäät. Joo. Ei oo kivaa. Toi on mysteeri. Kiva nähdä, että meneekö se ihan samalla lailla korjattu tyyppi. Niin, on se sama. Muistaakseni. Joo. Eli sit sä voi ottaa pois sen täysin. Niin, on se. Joo, ja kannattaakin ottaa. Sitten ehkä ehdottiin sinne jotain mekaanisuvaltaa, että ei tarkistaa jotain suunnilta johtoa jotain tässä. Onks kaikki varmasti ollut? Ei. Eli kun on se lista, että missä kaikki on, missä järjestyksessä, niin nyt kun meillä on ollut 2 testiajoa, niin sen jälkeen kun alkaa eliminaatiot, niin me ei enää mennä sen listan mukaan. Kaikki muut menee listan mukaan, mutta meille vaan kerrotaan milloin me mennään. Se on Street King ja ainoa ryhmä niin kuin siihen. Ollaanko me nyt oikeassa kuitenkin? Joo. Joo. Niin, hyvä se. Mut nyt kun toi viivästyttää, Niin, tää on näin tsemppi. Tää on nyt tätä niin parhaimmillaan ihan hullun katsojia ja kilpailijoita. Monta tuntia se jono tonne isolle tielle. Joo, Katsojien jono ihan vitsi, onpa siistiä. Voiko olla jotain keskellä? Niin. Markus! Kuka kutsuu komeutta? Onks sulla kivaa? On. Mitä sä aina teet meidän? Mä teen teille YouTube-videon, se älä mainosta se kyllä dokkari nimellä. YouTube-videon teen semmoisen oman näköisen ja teidän kanavalle se tulee, että sellaisen teen. Miten mieltä sä oot ollut tästä viikonlopusta, kun sä oot meidän kanssa hengaillut? No mä odotin ehkä paljon pahempaa, kun mä alun perin oletin, että sit jos te ootte semmosia kauhean jäykkiä kalkiksi ja sit me ei tulla yhtään juttu. Kyllä mä nyt aika hyvin noin huumorintajut ja muut kohtaa, että ei se nyt ollut niin paha. Ja paljon on kyllä sanonut tässä semmoisen oman näkemyksen mukaan, mutta sitten aina tuntuu, että olisi helpompi, jos joku vaan sanoo, mitä pitää tehdä, mutta tässä on joutunut käyttämään sitä omaa näkemystä aika paljon. Mut eikö sä tee kouluun? Mä teen kouluun tästä näyttötyötä
Ja samalla saan sitten todennäköisesti opintopisteitä tai muuta semmoista vastaavaa. Eli meidän takia sun opinnot paranee. Joo, niinkin voisi sanoa, että tämä on kyllä mahdollista paljon. Mä laitoin alun perin siis FHR:lle viestiä, mutta sieltä sitten Jukka ilmeisesti otti muun yhteyttä ja sitten mä olin, että todellakin heliä ja tää on... Mitkä sun tulevaisuuden suunnitelmat on? Ai toi vitsi. Kyllä mua kiinnostaa ehdottomasti mediahommat ja muut tällaiset ja kyllä mua sit vähän kiinnostaa nämä racing-itotkin, mutta saa nähdä. Mut oli kiva. Puoli jos toisin. Puoli jos toisin ja oli, kun on ollut aikaisemmin Top Door Slammer-tiimissä, niin tää oli tosi erilaista, niin tykkäsin siitä ja tykkäsin nähdä tässä vähän kaikenlaisia puolia ja tää on niin erilaista aina olla eri tiimin mukana, niin oli kyllä aika moinen kokemus. Näillä mietteillä huomenna sunnuntai me jäädään tänne ainakin kattelemaan tai jotain ja ihmetellään. Aino lähtee opiskelemaan lisää. Voisiko jotain nuorten sävelaiheelta 9 sekunnin Hopeinen kuu voisi olla ihan. Ai niinku hopeinen kuu. Ai niinku hopeinen. Älä nyt rupea harjoittelemaan, ota joku tunti. Hyvä. Nää tavallaan on kesän altajaiset. Aika iloista. Eikä sitä ole riittänyt paljon. Sunnuntai. 1 testiveto vielä vai mitähän? Joo, saatiin tuolta aneltua yhteen testivetoon mahdollisuus, niin nyt laitettiin vähän se safety-rajoja muutettiin ja löytyi se syy siellä, mitä siellä tapahtuu, niin nyt lähdetään kokeilemaan ja minkäs päästään vetää täysiä koko matka. Ajetaan senkkarit sieltä Kuleksimasta, muuten ei saa öitä nututtua talvella. Auto tankattu ja hiilarit 6 pullo vaihdettu ja kaikkea muuta. Vedetään 1 testi vielä. Laitaanko se pulloja auki? Niin. Eilen ei mitään rengasvärinöitä, nyt aivan mahdoton. Joo. Pakko nostaa ja kakkosta ja sit löi liian aikaisin 3 sinne tupaan, kun tiesi, että se... Mut se ei hyytynyt tossa eikä mitään nyt vai? Ei, kun nyt se olisi toiminut. Joo. Se toiminut, mutta se vaan meni nyt vituksi. Mutta en tiedä, no täytyy perehtyä lisää, mikä se rengasvärinä aiheuttaa, mutta vittu kun eilen ei mitään. Ja nyt se sitten tapahtui. Koska lähtö oli ihan samalla lailla kuin eilen. Joo. En tiedä. Ei siinä auta. Mutta se oli 1 tehty. On, mut vehkeet toimi. Joo, joo, niin, joo. Mut nyt ei varmaan varikko kasaan, saatana. Ja lähdetään kotia kohti. Lähdetään. Lähdetään. Tää on nyt nähty. Tää on nyt nähty.